Hengitä syvään sisään ja hitaasti ulos. Anna kehosi painua rennosti siihen, missä istut tai makaat. Tässä ei ole kiire. Tämä hetki on vain sinua varten. Sulje silmäsi, jos se tuntuu hyvältä, ja kuvittele, että jokainen hengenveto puhdistaa. Sisään valoa ja rauhaa. Ulos huolia, jännitystä, kiirettä. Kaikki se saa poistua. Sallit itsellesi vapauden olla juuri tässä. Kuvittele nyt, että seisot unelmiesi maisemassa. Ehkä se on paikka, jonka olet joskus nähnyt. Tai ehkä se syntyy juuri nyt mielessäsi. Aurinko lämmittää lempeästi. Tuuli kuljettaa mukanaan keveyttä. Missään ei ole kiire. Aika ei paina. Sinä vain olet. Tunne, kuinka hartiat kevenevät, kuinka otsa rentoutuu, kuinka koko keho vastaa, kun mieli rauhoittuu. Ajattele nyt sellaista päivää, joka olisi täydellinen. Ei täydellinen suorittamisessa, vaan täydellinen olemisessa. Missä heräisit, jos saisit valita? Millainen olisi se hetki, kun avaat silmät? Onko huoneessa hiljaista valoa? Onko ympärillä luonnon ääniä tai rauhaa? Ehkä juot aamukahveja ulkona. Ehkä kuljet paljain jaloin nurmikolla. Ehkä vain istut ja hymyilet, koska mitään ei puutu, koska kaikki on juuri niin kuin pitää. Ja tuo tunne, vapaus, huolettomuus, niin kevyt, ettei sitä melkein huomaa. Se on juuri se, mitä kehosi ja mielesi kaipaavat. Tuo tunne on mahdollinen. Tämä hetki on askel sitä kohti. Jos jokainen päivä voisi alkaa näin, miltä elämä tuntuisi? Entä jos sinä voisit joka aamu valita lempeyden? Valita, että sinä riität, että kiire ei päätä puolestasi, että stressi ei saa ääntäsi. Unelmat eivät ole vain huomista varten. Ne ovat siemeniä tässä hetkessä. Joka kerta kun hengität rauhassa, olet jo lähempänä huolettomia päiviä. Joka kerta kun päästät irti kontrollista, sallit unelmillisen tilaa kasvaa. Hengitä vielä kerran syvään ja tunne, kuinka olet läsnä. Tässä, nyt. Vapaana, kokonaisena, levollisena. Kun olet valmis, voit avata silmäsi tai jäädä vielä hetkeksi tähän rauhaan. Sinussa on kaikki, mitä tarvitset.